Hei kaikille. Mä tuun tässä nyt tämän päivän setissä tavallaan alhaalta ylös, kun nyt edelliset esitykset on tullut vähän ylhäältä alas. Mulla ei ole mitään kalvoshouta tässä. Tämä taustakaan ei ole taustakuva, vaikka tuossa seinäkellossa seisoo heiluri. Se meni oikeasti rikki. Se on tarkoitus korjauttaa ja kaveri just kysyi, että tarviiko se sitä, mitä kellon korjaaminen maksaa. Ja totta puhuen on tässä muitakin kelloja tarjolla. Mutta kun lapset, ne on jo viides sukupolvi, jotka sitä kelloa kattelee, niin mä haluan, että se toimii ja korjautan sen siksi, koska se on kivaa. En siksi, että se kannattaisi. Mutta sitten kun mennään maatalouselektroniikkaan, niin näin ei voi ajatella. Näitä vehkeitä ei hankita siksi, että se on kivaa tai että pysyisi mielenkiinto hommassa, kun pääsee räpläämään digitaalilaitteiden kanssa. Vaan kyllähän näiden hommien täytyy kannattaa. Ja mä käyn tässä nyt läpi omaa peltopaikannushistoriaani. Ja mun ajatukseni on se, että mä koitan kuvailla, miten näissä hommissa niin kun ajautuu ruudusta toiseen. Ja että ei tehtäisi virheinvestointeja, koska se on kaikkein kalleinta, että hankitaan joku vehje ja todetaan, että tämä ei ollutkaan mulle tai tämä ei ollut hyvä hankinta. Ja sitten raha on mennyt, kun sehän piti olla investointi. Mä oon mukana myös firmassa nimeltä Soil Scout, myydään maalaisia mittajärjestelmiä. Ja meillähän ei ole asiakkaita, jotka mittaa maata siksi, että se on kivaa tai sieltä tulee hyvä tietää dataa, vaan meille tulee asiakkaat silloin, kun heillä on joku ongelma ja he toteaa, että meidän mittajärjestelmä ratkaisee sen ongelman. Että mä pidän vähän järjettömänä sellaista ajattelua, mitä joskus törmää, että ne maatalouselektroniikkalaitteet on niin kalliita, kun viljan hintakin on jo alhainen, että ei nyt semmoisia voi ostaa. Kun herran tähden, että vehkeitä hankitaan siksi, että saadaan tuotantoa parannettua ja saadaan kannattavuutta parannettua. Että nämä on itse asiassa vastaus siihen, että jos viljahinta on alhainen ja kannattavuutta täytyisi huolehtia, että miten tehdään asiat entistä paremmin. Jos sitä näkökulmaa ei ole, niin sitten vietään kauppaa ja jatketaan vanhaa mallia tai mennäänkin muuhun suuntaan. Mä just katsoin tuosta tietokoneelta, mulla on tallennettu peltotyöt vuodesta 2010 alkaen. Pari vuotta sitä ennen mulla jo oli ajo-oppasti, mutta en ollut silloin vielä opetellut, miten ne datat siirretään tietokoneelle. Se tarve mulla paikannukseen alkoi siitä, kun mä siirryin suorakylvöön, ja aina ennen oli kylvetty ensiksi päisteet ja sitten keskialueet pellosta. Ja nyt yhtäkkiä, kun sitä ei äästetty, eikä sinne tullut mitään raitoja, niin oli epäselvää, että missä se päisteen raja menee, kun sitä ei enää nähnytkään siitä pahnasta. Plus sitten, että kun ensiksi kylvi päisteet ja sitten keskialueet, niin näillä mun maillani, kevyitä hietamaita, ne tallaantui liikaa ne päisteet ja sinne jäi kaljuja hevosenkenkiä aina, missä oli tehty käännöksiä. Totesi, että täytyy kääntää toisinpäin. Joten miten tiedetään, missä menee päisteen raja, niin okei, ratkaisu on ajo-opastin. Se oli silloin AgLeaderin EasyGuide 500. Olisin sitä mieltä, että itse asiassa Taage on sen mulle myynyt. Se oli joku demokappale, mikä oli pikkusen alennuksessa. Joka tapauksessa siihen liittyen, niin sitten piti hankkia FarmWorks-tietokoneohjelma, jotta mä pystyin sitten tietokoneella piirtämään sisärajan, sen pellon ulkorajan sisällä, että mä sain katkoviivan sinne monitorille. Ja se oli vähän epäselvää, että näinkö tämä onnistui, ja siinä oli sitten pakko ottaa hyppy tuntemattomaan, että kokeillaan. Se ohjelmakin maksoi 600 vielä päälle, ja sitten mä piirtin niitä katkoviivoja, oli suuri jännitys, kun uspetikulla vei kartat opastimeen menee pellolle, että näkyykö se katkoviiva siellä sitten, se puskuriviiva, ja näkyhän se. Ja siitä pääsin liikkeelle ja kivaa sinänsä, mutta sitten kun seuraavansa, oliko se ruiskutus vai mikä tuli samalle pellolle, huomasi, että se ei olekaan enää samassa paikassa, se katkoviiva. Ja siinä tultiin just tähän, mikä tuossa aiemmin mainittiin, että onko se pass-to-pass vai niin kuin oikeaa tarkkuutta. Sen aikaa, kun se pellolla ajoi edestakaisin, se oli hyvinkin siinä muutaman 10 sentin sisällä, mutta kun se absoluuttinen tarkkuus oli se noin metri, niin sehän tarkoittaa sitä, että yhtenä päivänä se oli 75 senttiä vasemmalla ja seuraavana päivänä 75 senttiä oikealla, kun tuli takaisin, niin ajourat oli 1,5 metriä pielessä. Ja tämähän kovasti pisti harmittamaan, puhumattakaan sitten, kun aloitti aamulla kylvön, kävi välillä syömässä, tuli jotain muuta, meni illalla lopettamaan, niin se päisteraja, vaikka se näytöllä oli paikallaan, niin pellossa tuli metrin porras ja sitten tuli joko päällekkäiskylvöä tai reikää päisteessä. Joten tähän tarvitaan parannus. Ja silloin otin Koivulahannuun yhteyttä juuri silloin. Silloin geodeettinen laitos, nykyinen maanmittauslaitoksen paikkatietokeskus oli tämän
Finref-verkkonsa uudistanut ja siellä oli tarjolla korjaussignaalia. Ja pihinä satakuntalaisena järjestin sen homman sitten silloin niin, että kännykällä siirsi sen korjaussignaalin ihan netin ylitte. Ja sitten hommasin sen Bluetooth-sarjaporttitikun, mikä maksoi jonkun 70, ja tuikkasin sen sinne Trimblen takaseinään. Ja sain sitten verkosta ilmaisella ohjelmalla siirrettyä sen korjausdatan kännykällä sinne opastimeen. Eikä se ollut sen tarkempi kuin EGNOS-korjaus, mutta sepä olikin se, että se oli se noin puoli metriä, mutta se oli se sama puoli metriä, se tarkkuus päivästä toiseen. Ja olin sitten mielestäni jo paljon tyytyväisempi siihen. Kunnes sitten vihdoin siirryin automaattiohjaukseen, nostin rattirullan ja huomasin sitten kylväessä, kun ennen oli ajanut silmämääräisesti, niin sehän menee ihan nätisti, mutta kun oli automaattiohjauksella, niin oli kukaan levänneempi olo siihen hommaan, jakso keskittyä paljon kauemmin ja ei enää loppunut siemenkä säiliöstä, kun kerkesin keskittyä siihen olennaiseen eikä aina vaan siihen ohjaamiseen. Mutta tämä puolen metrin tarkkuus teki sen, että se pikkusen vaasi siellä, että rupesi harmittaa, että välillä tulee 30 sentin raitaa ja sitten piti koko ajan olla säätämässä ajo-opastinta sivuun ja sivuun, välillä käydä ojan reunaan väisteessä ajamassa ja katsoa sitten taas se pitkittäissuunta paikalleen. Ja se rupesi harmittamaan ja sitten rupesin miettimään, että se RTK nyt tietysti ratkaisisi tämänkin. Ja tässä tuli sitten kaksi ongelmaa. RTK unlocki, siis ohjelmallinen avain, että se toiminto aukeaa mun ajo-opastimessa, maksoi 4200 ja sitten olisi tarvinnut tonnin vuodessa maksamaan siitä korjauksesta. Ja sitten rupesi niin kun nousemaan kylmä hiki, että onko tämä tämän arvosta, ja mitä nyt maksaa 30 sentin raita 500 metriä pitkä pellossa, että kyllä se kasvusta sen korjaa, mutta toisaalta se sitten kuitenkin niin kauheasti harmittaa, kun koittaa saada hyvää aikaiseksi. Silloin tarjoutui tilaisuus, yksi kaveri osti Virosta, huomasi, että siellä uusittiin niiden tämä korjausverkkojärjestelmä, siellä tuli myyntiin käytettyjä Trimblen RTK-tukiasemia, se otti sen heti yhteyttä, siellä oli vielä 3 jäljellä. Osti ne kaikki. Silloin tuli GLONASS myös käyttöön, ja ne olisivat pelkästään GPS-vehkeitä, sen takia ne myytiin pois. Se osti niitä 3, ja 2 niistä jopa toimi. Otti ekan omaan käyttöön ja tarjosi sitten toista meille tänne, ja sain siihen helposti 4 viljelijän kimpan. Tulee kaveri tuolta, asentaa sen meille, näyttää käyttökuntoonoton, että näin tämä tehdään, ja 2 000 saatiin oma tukiasema. Ja se meni sitten kollegan suulin nurkalle ja vanha läppäri sinne. Piti hankkia kiinteä nettiyhteys, jotta IP-osoite pysyy samana. Siinä oli vähän kommervenkkiä, mutta sekin onnistui. Saatiin sieltä sitten läppäri toimimaan, joka toimittaa sitten RTK-signaalia meille 4 ja ei tullut kuin 500 maksettavaa jokaiselle. Eikä mulla ollut se RTK-tarkkuuslaitetta vielä itsellä, mutta totesin, että 500 kun pääsee kyytiin, niin tämä nyt kannattaa, vaikka ei välttämättä tarttisikaan. Muut kaverit totesivat, että jos 2 lisenssiä on maksanut, niin 2 000 vuodessa, niin se 500 oli maksettu takaisin ekalla kvartaalilla. Pelasi ihan hyvin. Siellä viljelijän vaimo piti yhden videoneuvottelun kerran ja meni kaista tukkoon. Sen kännykkä oli vahingossa hypännyt siihen meidän liittymään ja kylvä aikaa. Ja traktorit pysähteli pellolla, kun signaali hävisi. Todettiin vika ja korjattiin. Ja sen jälkeen se on kyllä nyt useamman vuoden toiminut ihan saumatta. Ja mä kokeilin silloin, mä sain kokeilulisenssin RTK avauslisenssin siihen opastimeen, testasin sitä just sopivasti kylväkauden. Kivaahan se oli. Sitten kun se kausi päättyi, mä rupesin miettimään, että onko se nyt oikeasti 4000 euron arvosta, että mä en siirrä tätä signaalia tässä edes takaisin. Ja siinä kohtaa sit rupesin miettimään myös siltä kannalta, että ajo-opastin oli jonkun vuoden ikäinen, itse asiassa aika buginen laite, se töppäilee aina joskus. Se ottaa erityisesti päähän satakartoituksessa, se ei oikein klaaraa sitä tilannetta, siellä tulee muistitäyte ja sitten on kartatrikki. Ja se on laite, mille ei näytä olevan jatkuvuutta, niin pistäks mä siihen 4 000 lisää sinne purkkiin sisälle, ja sitten jos siitä vaikka kärähtää emolevy joku kerta, niin mähän en sitä RTK-lisenssiä saa siirretty uuteen laitteeseen, vaan se menee sen fyysisen koneen mukana, se 4 000 viemäriin saman tien. Niin en uskaltanut. Joten mä palasin takaisin DGPS-aikaan ja nyt mulla on 1/4 RTK-tukiasemasta, jota mä en käytä. Mutta edelleen se oli mun mielestä hyvä investointi. Ja nyt ainakin tiedän, missä mennään. Ja tästä sitten tullaankin tähän
seuraavaan ongelmaan, mikä on tämmöinen pakotettu merkkiuskollisuus. Nyt kun mä oon Trimblen laitteita käyttänyt enemmän, mä oon hankkinut sinne myös satokartoittimen. Se maksoi vaan 4 000 lisää. Rattirullan vain 1500 lisää. Nythän mulla on jo 10 000 edestä Trimblen laitteita koneissani. Ja tässä nyt pikkuhiljaa on ruvennut harmittamaan se, että se on niin kuin suljetuksi rakennettu järjestelmä. Esimerkiksi tässä esityksessä puhuttiin noista vastaanottimista, eli paikantimista. Se on kaksi eri asiaa, onko se paikannin katolla omana laitteenaan vai onko se siinä ajo-opastimessa sisäänrakennettuna. Ja Trimblen laitteissa ainakin näissä, mitä mulla on, on niin, että myös se GPS-paikannin on siinä näytössä sisällä. Ja siitä menee naru katolle ja katolla on ihan pelkkä antenni, siellä ei ole mitään ihme elektroniikkaa. Ja sitten jos haluaa vaihtaa paikannustekniikkaa, niin sittenhän täytyy vaihtaa se koko näyttö, ajo-opastin helahoito, koska se on siihen sisäänrakennettu. Pääosa muista laitevalmistajista tekee just niin, että siellä katolla on se paikannuslaite, jossa on sekä antenni että elektroniikka. Sitten viedään oma virtajohto ja sitten sieltä katolta ainoastaan kertoo, missä ollaan, mille tahansa laitteelle. Ja näitä voi sitten myös yhdistellä ja rakentaa oman kombinaationsa, paitsi jos on Trimblen laitteet, niin ne on oltava kaikki Trimblen laitteita. Se protokolla, millä ne keskustelee keskenään, on nimeltään TSIP, eli Trimble Standard Interface Protocol. Mielenkiintoista kutsua standardiksi, kun se on firman sisäinen standardi. Se on perusteltu sillä, että ne laitteet myös komentaa toisiansa, että sitä samaa väylää käytetään vaikka, että ajo-opastin lähettää satokartoittimelle parametreja, kun taas tämä perus oikein, niin kun, jos puhutaan standardista, eli NMEA-signaalista, niin sehän on standardi ja se on vaan paikka. Tietoa. Siellä ei lähetetä mitään ihmeinformaatiota. Mutta se johtaa siihen, että sitten on oltava just se, ja jopa niin, että edes Trimblen maanmittauslaitteet ei toimi noiden maanviljelyslaitteiden kanssa, koska ne ei käytä TSIP-protokollaa. Et se on vähän vaikea sanoa, onko se jäänne vai onko se kiusantekoa. Mutta se johtaa kuitenkin siihen, että sitten kun on siihen kelkkaan lähtenyt, niin sitten täytyy siinä kelkassa pysyä. Joten nythän mulla on oikeastaan vaihtoehtona se, että jos mä oon sitä mieltä, että toi laite ei nyt enää tulevaisuudessa ole mun ratkaisu, niin mähän voin nyt sitten vaikka jättää sen sinne puimuriin, koska siellä mulla on se satokartoituskin ja siihen tämä mun kokemuksen mukaan tämä 20-30 senttiä on riittänyt ihan hyvin. Ja sitten mä hankin traktori jonkun ihan muun järjestelmän ja tällä kertaa katson, että se on sitten avoin. Ja sitten mä voin itse valita näytön erikseen ja paikantimen erikseen ja ostaa vaikka käytettyjäkin vehkeitä ja näin. Mutta tämä, että mikä juttelee minkäkin kanssa, niin se on suht vaikea selvitettävä, mutta todennäköisesti jostain voi kysyä. Sitten on pari hyvää foorumia, The Combine Forum Amerikassa ja Kanadassa, missä esimerkiksi kuin puimurifoorumi, mutta siellä on paljon keskustelua, ja sitten on New Ag Talk muun muassa, missä yleensä jollain on jo ollut sama ongelma jo sitten johonkin ongelmaan kohtaan. Parhaassa tapauksessa sieltä löytyy vastauksiakin. Eli tämä koko ketju täytyy selvittää. Nythän tuossa meidän tukiasemassa, joka siis oli Trimblenet R:ssä, se lähettää standardimuotoista RTCM-korjausta. Tämä korjaus on sitten eri asia. Sitä syö käytännössä melkein kaikki laitteet. Mä sain sen toimimaan, kaveri sai sen toimimaan, kolmannella kaverilla on Fentti, missä on Topconin paikannuslaitteet. Sekin sai sen korjauksen toimimaan. Sillä erotuksella, että joskus se hyppää pois kyydistä, koska Fentissä oli sisäänrakennettuna joku vaatimus satelliittien lukumäärälle. Jos se putoaa sen alle, niin se aina heittää sen automaattiohjauksen kokonaan pois. Ja sieltä ei löydetty semmoista säätöä, että tämän olisi pystynyt sammuttamaan, mutta se korjaus sinänsä menee sisään. Olisi tullut 5. kaveri kimppaan, jolla on suuli täynnä vihreitä jontikan traktoreita. Tikan kanssa ei saatu sitä toimimaan, niin yksi kaveri jäi kimpasta ulos. Heillä on omat korjaussignaalit ja niitä ei pystytty konfiguroimaan. Näistä korjauksista, mitä mä niin kuin ehkä en lähtökohtaisesti suosittelisi oman tukiaseman ylläpitoa. Tietyssä mielessä ihan hauskaa ja mun mielestä me saatiin hirveän kustannustehokas ratkaisu siinä, mutta se ei tapahdu ihan itsestään ja se ei ole suruton ratkaisu sekään. Paikkatietokeskuksen toi DGPS-verkko oli hirveän hyvä siitä, että se toimii joka paikassa ja mä tiesin, että siellä on myös se RTK-signaali tavallaan olemassa, mutta sitä ei ollut jaossa. Nyt ihan vastikään käytännön maamiehessä puhuttiin tästä Carerasta ja Hannu voi kommenttikenttään mainita, jos
menee vipuun, mutta mun käsittääkseni se on niin, että se on nyt sitten tämä paikkatietokeskuksen verkko ympäri Suomea olevat tukiasemat, ja tämä Carrera sieltä hakee sen tiedon, paketoi sen uusiksi ja myy sitten sitä korjaussignaalia asiakkaille. Ja jos mä oikein ymmärsin, se on luokkaa 500 vuodessa. Että jos se hintaluokka oikeasti asettuu tälle tasolle, niin sitten ei enää kyllä kannata lähteä omien tukiasemien kanssa leikkimään. Se on aika äkkiä se 500 sitten kulutettu siihen harrastukseen. Se kortti kannattaa ilman muuta katsoa. Mun käsittää, niin sieltäkin saa kokeilulisenssin kuukaudeksi ihan ilmaiseksi. Niin varmaan kokeilen sitä itsekin ihan yleisestä mielenkiinnosta. Nämä puhelinyhteydet oli tässä vielä mainittu. Mulla on sitten käytännön kokemus, oli maantasausurakoitsija lannaamassa mulla peltoa tuolla lohkolla, jonka nimi on Huistee, niin se on tuolla kahden louhimon välissä Kallion kolossa. Kun peltotyöaika ja vaimo koittaa soittaa mulle eikä saa mua kiinni, se kysyy, että oliko sulla puhelin pois päältä vai oliko se Huisteenissä, kun sinne sitten taas ei tule matkapuhelinverkko. Satelliitit näkyy, mutta matkapuhelinverkko ei. Sitten kun mulla oli maantasausurakoitsija, joka sääti höylän korkeutta kepsillä, sillä oli tietysti RTK-vehje. Aina kun korjaussignaali katkesi, niin lanan korkeussäätö hävisi ja kone pysähtyi. Ei kuulosta pahalta, mutta kun tuntihinta on yli 100, ja sitten kun se on jo 5 kertaa se vehje pysännyt siellä pellolla, ja sitten se odottaa 10 tai 15 minuuttia, että yhtäkkiä saa taas yhteyden, niin se onkin yhtäkkiä aika kallista. Että nämä matkapuhelinverkot on semmoinen, mikä täytyy tässä hommassa ottaa huomioon, että se ei riitä, että satelliitit näkyy, vaan se korjaussignaali pitää myös saada sinne pellolle. Ja vaikka sinut on kännykällä tai radiomodemilta, niin nehän kaikki kännykkäverkossa. Siellä voi myös joutua sellaiseen tilanteeseen, että täytyy olla useampi SIM-kortti pahimmillaan, jos jollain pellolla on eri signaali matkapuhelinverkossa parempi kuin toisella. Viimeisenä pointtina pientä niin kuin toivoa tunneliin. Pitkän aikaa, ihan mielestäni jo viime vuosituhannen lopulta, on toiminut tämmöinen passufirma, jota U-Blocks tai My-Blocks, miten se nyt kirjoitetaankaan. Ne on koittanut tehdä tämmöistä halpisversiota GPS-piiristä. Ne teki integroidun semmoisen piirin GPS-vastaanottimesta jo 2000-luvun alussa. Sitten niiltä turpeesta tulee tämmöisiä RTK-chippejä, mitkä vaikutti vähän erikoisilta. Että oikeasti, että voiko ostaa joku lelu, mikä on RTK. Ne väitti, että ne toimii. Niitä drone-lennättäjät on käyttänyt, ainakin harrastelijat, koska se ei haittaa, jos se vähän joskus häviää se signaali. Ne on ollut vissiin epästabiileja, mutta mitä mä oon kuullut, niin sitten firmasta on tullut ihan varteenotettava. Niiden uusimmat tuotteet on kuulemma stabiileja, että se mikropiiri, joka hoitaa sen RTK-tason paikannuksen niin kuin teknisesti, maksaa noin 100. Mä oikein kävin Digikistä katsomassa, niitä voisi ostaa. Sehän ei ole paikannuslaite, vaan se vaatii sen elektroniikan ja se voidaan sitten integroida muihin järjestelmiin, mutta jos tablettivalmistaja tai kännykkövalmistaja voi pistää RTK-vastaanottimen kännykkäänsä 100:lla. Okei, siinä ei ole vielä kovin tarkkaa antennia ulkona, mutta kuinka kauan viljelijältä voidaan ottaa 1000 euroja siitä, että RTK-toiminto unlokataan, jos sitä rupeaa saamaan 100:lla noin niin kuin vapaalta markkinalta, niin en itse tästä kohtaa nyt lähti sitten rakentaa U-Blocks RTK-vastaanotinta, mutta toivon kyllä, että tämmöiset uudet ratkaisut tuo hintoja alas. Se kontrasti muuttuu niin räikeäksi, ja siitä on varmaan niin kuin syytä myös pitää meteliä ja pitää huoli, että myös maatalouselle, että mikä valmistajat kuulee sen, että ihan mitä tahansa ei voida ottaa pois niiltä viljelijältä, jotka tarvitsee paikallista tarkkuutta, jos kerran edullisempiakin tekniikoita on olemassa ja tulossa. Tässä oli mun pellon laidalta kokemukset tästä paikkatietoasiasta.